No niin, ja pantiin auto parkkiin ja lähdettiin kohti juhlapaikkaa. Tää on niinku jotakin, en tiedä miinä käytös tämä maa muuten on, mutta mä veikkaan, että tästä ne aika hyvin tienaa tästä parkkihommasta. 20 patia per auto ja tuota niin, täällä on, sanoisin, että satoja autoja, ellei tuhansiakin. Pari tuhatta autoa on hyvinkin. Täällä me on oltu lähes joka vuosi ja aina tällä samalla parkkipaikalla. Mikä se tipinyt? Meinaa mennä vessaan vissiin tuolta. Okei. Tuossa on tuo oikealla puolella. Olevan tuossa Kalkoisen auton takana. Siinä on ravintola, jossa on täydet anniskeluoikeudet. Sitten tuolla, kun mennään tuonne varsinaiselle juhlapaikalle, niin siellä ei ole sitten juuri mitään missään. Mutta tässä on kaikki mahdolliset juomat tarjolla. Mutta mä oon varustautunut itse tällä kertaa kohtalaisen hyvin. Ja tuota niin, en oo nyt riippuvainen näistä juomapaikoista. Jos jostakin tuolta sisäpuolelta, niin paikasta sattuu solutta saada, niin voi sellaisen kyllä sieltä hypätä sitten, mutta se ei oo mitenkään välttämätöntä. Siinä on tarkkaa hommaa näillä parkkipaikan hoitajilla, että missä kulloinkin on tilaa. Mä en tiedä, että onko niillä joku jonkinnäköinen, ei niillä ole mitään radiopuhelimia, mutta sitä aina väkiä lähtee pois ja minkä sitten mahtuu lisää. 20 patia parkkipaikka ja 1000 autoa kun on, niin se on, se on aikamoinen summa. Mutta tuota, business on bisnestä ja Mooses on Mooses. Sieltä se tipi tulla liukkoilla. No niin, mennään tuonne päin. Sitten liput pois ja turvallista matkaa. Tuolla taviin. Can? Joo. Me leikkaan, että me syödään tuossa sitten, kun me tullaan takaisin. Ja mä saan siinä sitten vielä ottaa vaikka olusen, jos niikseen se tulee. Bye. Tässä on tää valkopaikainen kaveri, on tuo lankomiehen poika Run. Ja hänen puutukainen tyttöystävänsä, muista sen nimiä. Oi, tipi sortuu heti näihin. Oi, se tietää, että mä tykkään näistä. No sellaisia helvetin hyviä taikinapalloja. Oi. Päin. No niin, mennään siitä vaan. Tullahan tänne
portille sitten, jossa muistaakseni mainitahan siitäkin, että alkoholi on kielletty tuolla alueella. Tai nyt ei muuten näy sellaista kuka-asia. Okei, mutta tämä nyt tästä ensimmäisenä klippinä.